Joo, hyvää päivää ja Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. On hieno hetki, kun seurakunta saa kokoontua yhdessä viettämään Jeesuksen, Kristuksen, meidän vapahtajamme muistoateriaa, joka on seurakunnan yhteysateria. Seurakunta on luotu keskinäiseen yhteyteen. Meidät on luotu kasvamaan yhdessä Jeesuksen, Kristuksen suunnitelmiensa. Ja Jumala haluaa nimenomaan seurakunnan, paikallisseurakunnan kautta tehdä sen työn, jonka avulla hän haluaa kasvattaa meitä niin siihen muurin aukkoon, mihin hän on meidät tarkoittanut. Me emme tule valmiiksi täällä ajassa. Jumalan suunnitelma jää meiltä kaikilta kesken, mutta kerran perillä me olemme valmiita, täydellisiä siihen suunnitelmaan, mikä Jumala on meille jokaiselle asettanut. Luen tähän 2 Raamatun kohtaa alkuun. Ensimmäinen on täältä Johanneksen evankeliumin luvusta 13, jakeesta 34 ja 35. Uuden käskyn minä annan teille, rakastakaa toisianne, niin kuin minä olen rakastanut teitä, rakastakaa tekin toisianne. Sillä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Ja toinen täältä Kolossalaiskirjeestä, sen luvusta 2, jakeesta 6 eteenpäin. Niin kuin siis olette ottaneet vastaan Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Juurtukaa häneen, rakentukaa hänessä ja vahvistukaa uskossa niin kuin teille on opetettu. Olkoon kiitoksenne ylitsevuotava. Varokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopeilla ja tyhjällä petoksella, jotka perustuvat ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin, eivätkä Kristukseen. Hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Ja teillä on tämä täyteys hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Hänessä teidät on myös ympärileikattu, ei käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella. Teidät on haudattu hänen kanssaan kasteessa, ja siinä teidät on myös herätetty hänen kanssaan uskon kautta. Tämän uskon vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Teidät, jotka olitte kuolleita rikkomuksissanne ja lihanne ympärileikkaamattomuudessa, Jumala teki eläväksi yhdessä Kristuksen kanssa. Hän antoi meille anteeksi kaikki rikkomukset ja pyyhki pois sen kirjoituksen säännöksineen, joka oli meitä vastaan ja oli vastustajamme. Sen hän otti pois teiltä ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseista hallitukset ja vallat ja saattoi ne julkisen häpeän alaisiksi, kun hän sai niistä Kristuksessa riemuvoiton. Eli Jeesuksessa, Kristuksessa on tullut täydellinen voitto pimeyden vallasta. Ja Jeesuksessa, Kristuksessa me olemme oksastettuja jaloon öljypuuhun, niin kuin Raamattu sanoo. Jeesus Kristus on keskellämme Pyhän Hengen kautta. Hän vaikuttaa Pyhän Hengen kautta meidän keskellämme avaten sanansa, jakaen omastaan armolahjoja nimenomaan seurakunnan rakennustarpeeksi. Ja kun Raamattu puhuu Jeesuksen Kristuksesta, juurtumisesta,
niin me voimme aivan hyvällä syyllä nähdä sen myös juurtumisena Kristuksen maanpäälliseen ruumiiseen, eli seurakuntaan. Eli uskossa meidät on kutsuttu juurtumaan myös seurakuntaan, palvelemaan omaa seurakuntaamme ja ottamaan sen paikan, minkä Jumala on sinne tarkoittanut. Nimittäin seurakunnan kautta Jumala tekee työtään. Jumala antaa meille seurakunnan kautta armolahjoja. Se antaa meille sisaria ja veljiä, joiden kautta me voimme kasvaa ja keskinäisessä rakkaudessa vahvistua uskostamme joka päivä. Niin kuin Jeesus opetuslapsille sanoi, että uuden käskyn hän antaa, eli rakastakaa toisiaan. Ja siitä teidät tunnetaan minun opetuslapsikseni, että te rakastatte toisiaan, että teillä on keskinäinen rakkaus. Ja uskovan rakkaus Jeesukseen näkyy ennen kaikkea siinä, että hän rakastaa myös seurakuntaa ja seurakuntalaisia, sisaria ja veljiä. Tämä ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi kaikkien olla valtavan läheisessä kanssakäymisessä, ylimpiä ystäviä keskenämme. Sellainen rauhanomainen rinnakkaiselo riittää oikein hyvin, kun semmoiseenkin päästään keskenämme. Mutta että meillä on keskinäinen yhteys ja me tunnemme, että me olemme osa seurakuntaa ja me emme voi olla oikein osa seurakuntaa, jos meillä ei ole rakkautta seurakuntaa kohtaan ja meillä ei voi olla rakkautta seurakuntaa kohtaan, jolle me rakasta seurakunnassa olevia sisaria ja veljiä. Tämä yhteys, mikä meillä on täällä, on tarkoitettu meidän rakennukseksi, niin kuin sanoin tuossa. Ja sen vuoksi vihollinen pyrkii aina erottamaan uskovan seurakuntayhteydestä. Ja tämän vuoksi Jeesus niin voimakkaasti toi julki näitä paimen ja lammaspaimen vertauksia puhuessaan itsestään. Nimittäin vain laumassa lampaat olivat turvassa vihollisilta elipedoilta. Ja vihollisen hyökkäys kohdistuu juuri meidän seurakuntasuhdetta kohtaan. Se pyrkii osoittamaan monesti meille, en puhu jälleenkään korkealta, vaan ihan omasta kokemuksesta. Nimittäin kun tulin uskoon ja olin saanut olla 2 vuotta uskossa, niin vihollinen alkoi irrottamaan minua seurakunnasta. Se alkoi nostamaan mieleeni ajatuksia, että minkälaisia nuo helluntailaiset on. Minä suorastaan ravitsin itseäni kaikilla sellaisilla juoruilla ja puheilla, joissa kuvattiin joidenkin seurakuntalaisten heikkouksia ja mahdollisia virheitä. Minä aloin ruokkimaan näillä itseäni. Ja yhä enemmän minulle tulin vakuuttuneeksi noin järjen tasolla, alkeisvoimien tasolla, niin kuin Paavali tässä sanoo, että miten huono tuo seurakunta onkaan, mihin minä nyt olen liittynyt. Että eihän näin hyvän miehen tarvitse tuommoisessa sakissa olla. Ja siitä sitten vihollinen pääsi irroittamaan minut seurakunnasta. Mutta seurakunta, kiitos Jumalalle, ei irroittanut otettaan minusta. Uskovat veljet pitivät minuun yhteyttä ja niin minä sieltä maailman retkiltä, tuhlaajapojan retkiltä sain palata uudistumaan seurakuntaan ja sillä tiellä olemme. Vihollinen pyrkii käyttämään tosiaan seurakuntasuhteen vastaista toimintaa ja ajatuksia irrottaakseen meidät Jeesuksesta, Kristuksesta. Koska kun meidät irrotetaan
seurakunnasta, joka on Kristuksen maanpäällinen ruumis, meidät irrotetaan myös pitkällä aikavälillä Kristuksesta. Me voimme pysyä hengellisinä jopa uskossa, mutta yhteys Kristukseen on jo vahvasti vaurioituneena, jos meidän seurakuntasuhteemme on poikki. Ja vihollinen katkoo näitä seurakuntasuhteita ensisijaisesti ihmissuhdekysymyksillä, pyrkii osoittamaan, että sekin sanoi minulle vuonna 1976 näin, niin tästä ei minä voi olla siellä millään. Ja myös sillä, että se tuo näitä järkeisoppia, niin sanottuja opillisia kiistoja, pyrkii osoittamaan, että miten siellä luetaan väärää raamatun käännöstä tai mitä tahansa tällaista, ettei, oletko varma, että ei tuo taida olla ihan Jumalan tahdon mukainen joukko. Ja nämä tuntuvat hengellisesti uskottavilta. Ja miksi eivät tuntuisi, koska ne korottavat ihmistä, hänen omaa erinomaisuuttaan. Mutta aina kun ihmistä korotetaan, Kristus alkaa pienentyä. Ja vihollinen myös vihaa seurakuntasuhdetta sen vuoksi, että keskinäisen rakkauden ilmapiirissä me tulemme jokainen hoidetuksi. Tämä ei tarkoita, että meidän pitää kaikki salaisuutemme jakaa kaikille, mutta hyvässä seurakuntasuhteessa, jossa keskinäinen rakkaus vallitsee, me löydämme kuitenkin jonkun tai joitakin sellaisia sielun kumppaneita, joille voimme jakaa salaisimmatkin asiat. Ja kun ne tulevat näin paljastetuksi, Jumalan valo pääsee meidän sielumme pimeimpiin kammioihin, niihin, jotka häpeän lukolla on suljettu ehkä vuosikymmenten ajaksi. Ja tätä, tiedätkö, vihollinen pelkää kaikista eniten, koska meidän häpeän tuntemuksemme, häpeälliset muistomme ovat niitä kohtia, jolla hän pystyy painamaan meitä polvilleen silloin, kun tuntuu, että elämä on valoisaa ja Jumala haluaisi käyttää meitä. Silloin vihollinen käyttää näitä meidän heikkouksia ikään kuin muistuttaen niistä, että mikä sinä olet menemään seurakuntaan, mikä sinä olet todistamaan, mikä sinä olet laulamaan. Sinullahan on tällainen asia. Ajattele, jos nuo sais tämän tietää, niin kukaan ei tervehtisi sinua edes koskaan. Ja tämän takia on niin tärkeää, että meillä on keskinäinen rakkaus ja yhteys. Että meillä jokaisella olisi edes joku, jonka kanssa voimme jakaa kipeimmätkin asiamme. Niitä ei tarvitse toreilla ja turuilla levittää, mutta kun me voimme jakaa ja sanoittaa ne pahat kokemukset, haavat ja häpeät, mitä me kannamme sydämessämme, Jumalan valo ja Kristuksen hoivatava rakkaus pääsee vapauttamaan meidät. Ja kun me olemme vapaita, kun ihmisen poika on vapauttanut meidät täydellisesti, me olemme todella vapaita. Me tunnemme kaikki tämän taulun, jossa Jeesus kolkuttaa ovelle ja pyytää päästä sisään. Ja me ajattelemme helposti, että se tarkoittaa pelkästään sitä, että Jeesus koputtaa uskosta osattoman sydämen ovelle ja pyrkii päästä tämän ihmisen elämän herraksi. Ja totta kai sehän on se tärkein asia siinä. Mutta Jeesus kolkuttaa myös sinun ja minun sydämen ovelle jatkuvasti ja kysyy, että etkö Matti haluaisi avata noita vuosikymmenten häpeän ja syyllisyyden komeroita, mitä olet peitellyt, jotka tekevät matkasi raskaaksi. Minä haluaisin tulla vapauttajaksi näillekin alueille. Minä toivon
ja uskonkin, että meidän seurakunta on rakastava seurakunta. Että täällä jokaiselle löytyy joku tai joitakin, jonka kanssa voi jakaa kipeämpiä ja salaisimpia asioita elämässä. Koska ne tekevät matkan raskaaksi. Ne eivät ole pelastuskysymyksiä, ne eivät ole välttämättä syntikysymyksiä, vaan sellaisia sielun haavoja, jotka on saaneet meidät tuntemaan itsemme kelvottomiksi ja riittämättömiksi. Ja kun me niitä häpeillen peitämme, meidän uskon elämämme ei mene eteenpäin. Se ei etene sillä tavalla kuin Jumala tahtoisi sen etenevän. Tämä ei ole pelastuskysymys, mutta matkan teko tulee raskaaksi, jos me kannamme häpeän ja syyllisyyden taakkoja sydämessämme ikävien muistikuvien kautta. Ja tässä seurakunta tulisi olla se paikka, missä me voimme avata sydämemme jollekin tai joillekin ja kertoa näistä asioista ja tuoda ne päivänvaloon ja tuntea, että me emme ole yksin ja että me emme ole huonompia. Kukaan ei naura meille, kukaan ei ylenkatso meitä, vaikka me paljastamme omia häpeän tunteitamme ja häpeää aiheuttavia tapahtumia elämästämme. Vaan voimme lähteä iloiten vapautuneena jatkamaan matkaa. Ja kun näin tapahtuu, vihollinen menettää jälleen yhden tarttumapinnan meidän elämäämme. Sillä vihollisella on kovin vähän työkaluja sellaisen ihmisen elämään, joka on vapaa, joka kokee, että hän on täysin riittävä. Vaikka siellä menneisyydessä ja omassa itsessä on asioita, jotka ei nyt niin upeita aina ole ja meissä kaikenlainen vajavaisuus on läsnä joka hetki, niin silti minä olen täysin riittävä. Minä olen Jumalan valitsema. Jumala on minut nimeltä kutsunut ja hän haluaa juuri minun kanssani tehdä matkaa ja käyttää minua valtakuntansa työhön. Mitäpä siinä vihollisella on sanomassa? Me otamme hyvin äkkiä, joudumme sellaiseen tilanteeseen, jos me alamme kätkemään näitä häpeän tuntemuksiamme ja miksei syntejämmekin. Mutta yleensä monesti kysymys ei ole synneistä, vaan sellaisista hävettävistä riittämättömyyden tunteista, joiden juuret voivat olla siellä vaikka ihan lapsuudessa asti. Eli koemme jotenkin niiden kautta, että ei kukaan meitä voi rakastaa ja eihän minä ole mitään. Eli sellainen alhainen itsetunto, riittämättömyyden tunne, joka tulee aina esille, kun kohtaa ihmisiä ja Jumala haluaisi viedä eteenpäin. Tulee se, että en minä voi, mikä minä olen, miten minä voisin kelvata. Ja näille alueille Jumala tahtoo tulla hoitajana, vapauttajana ja hoitajana meidän elämään. Vihollinen toimii vähän samalla tavalla kuin ennen Neuvostoliitossa KGB toimi, kun sinne saapui ulkomaisia diplomaattiedustajia eri maiden suurlähetystöihin. He pyrkivät järjestämään nämä tavalla tai toisella noloihin tilanteisiin ja videoimaan näitä materiaaleja sitten. Heillä oli suoranaisia houkutuslintuja, jotka houkutteli näitä diplomaatteja ravintoloista ja sitten veivät jonnekin, jossa filmattiin heidän lankeemuksensa. Ja näitä lankeemuksia hyväksikäyttäen, tätä materiaalia hyväksikäyttäen, he kiristivät heidät omiksi asiamiehikseen ja agenteikseen.
koska he uhkasivat paljastaa nämä tiedot heidän työnantajalleen eli oman maansa ulkoministeriölle, jos eivät he suostu yhteistyöhön. Vihollinen toimii samalla tavalla meidän haavojemme kanssa. Se pyrkii kiristämään niiden avulla meitä ja pitämään meidät hengellisesti kuolleessa tai lähes kuolleessa tilassa, tai ainakin estämään meidän hengellisen kasvun ja Jumalan suunnitelman toteutumisen meidän elämässämme. Vihollinen pyrkii sanomaan, että älä nyt hyvä mies ala nousemaan saarnapönttöön, siellähän kohta paljastuu, mitä sinä silloin olet tehnyt ja minkälaista sinun elämässä on ollut ja kaikkia, niin älä nyt mene nollaamaan, ole vain hiljaa siellä. Tiedäthän sinä itsekin, miten huono sinä olet. Miten tuollainen mies voisi nousta saarnatuoliin tai laulaa seurakunnassa tai todistaa kenellekään. Ja tämän kiristysotteen Jeesus Kristus haluaisi tulla vapauttamaan. Sanoen, minä haluan tulla salatuimpaan sinun sydämessäsi, avata kaikki komeron ovet sieltä. Kaikki se ja tuoda päivänvaloon, anteeksi annon ja armon aurinkoon kaiken sen, mistä olet tuntenut syyllisyyttä ja häpeää. Ja kun tämä tapahtuu, se tapahtuu seurakunnan kautta, veljien ja sisarten kautta. Luodaan tästä seurakunnasta oikein rakkauden keidas, jossa kenenkään ei tarvitse kantaa syyllisyyksiä, häpeää, vaan jokaiselle löytyy sisar tai veli tai mieluummin vaikka useampia, joiden kanssa voi jakaa kipeimmätkin asiat. Se tekee matkan kevyeksi ja kun me olemme vapaita ja matka on kevyttä, Jumalan käyttöaste jokaisen meidän osalta nousee aivan toiseen ja kolmanteen potenssiin. Ja kun näin tapahtuu, alkaa tapahtua myös hengellisesti, niin täällä kuin koko paikkakunnassa. Viedään Herralle ja käydään rukoukseen. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sinä menit Golgatan keskimmäiselle.